Hei ja tervetuloa uudelle videolle. Kuten jo varmaan videon nimestä näitte, niin tää on Work With Me-video, mutta vähän eri näkökulmasta tällä kertaa. Edelleen keppariyrittäjän näkökulmasta, mutta sairaspäivänä. En tiedä kuuletteko mun äänestä, mutta mulla on siis kurkku ihan todella kipeä ja mulla on alilämpöä, mutta mun olo on kuitenkin melko ok, lukuun ottamatta tätä mun kurkkukipua. Ja mulla oli tosiaan tarkoituksena kuvata tässä Work With Me, jotta saadaan just videoita julkaistua aikataulussa. No, ajattelin, että silti teen, vaikka nyt onkin vähän kipeänä. Katsotaan, että paheneeko tää tästä, tuleeko mulla oikeasti joku flunssa tai jotain, vai selvitäänkö niin sanotusti vähällä tällä kertaa. Tällä videolla todennäköisesti tuun aika paljon äänittämään sitten jälkikäteen ääniraitaa, koska puhuminen jonkin verran sattuu. Mutta tehdään nyt tää intro tässä. Eli tosiaan tervetuloa seuraamaan mun Work With Metä, eli videota, jolla tehdään kepparitöitä. Tosiaan mä olen keppihousyrittäjä. Mulla on yritys nimeltä Shero Hobby Horses, joka tekee pääasiassa keppihevosia ja varusteita. Lisäksi mulla on ohessa tällainen pieni käsityökauppa, joka sitten myy kaikkia materiaaleja just keppihevosten varusteiden tekemiseen ja mikseipä muuhunkin askarteluun ja käsitöihin. Ja mä nyt tässä taustalla jo aloitan työt, niin teillä on jotain katsottavaa. Tällä kertaa otetaan vähän näkökulmaa tähän, että miten mun työpäivä eroaa silloin, kun mä oon kipeänä. Nyt mä en oo aivan hirveän kipeänä, jotta jos mun vointi olisi paljon huonompi, niin todennäköisesti ottaisin vähän rauhallisemmin. Mutta yleensä vaikka mä oonkin kipeänä, niin mä aika normaalisti niin kun teen päivittäisiä asioita ja töitä. Mä en niin kun oikeastaan pidä vapaapäiviä. Tietenkin voinnin mukaan mennään. Tänään tuun varmasti pitämään enemmän taukoja, mutta tällainen rauhallisempi Work With Me nyt olisi luvassa. Näette vähän miltä mun rauhallisempi työpäivä, tai silloin kun on kipeänä, niin työpäivä näyttää. Sitten suunnitelmia tälle päivälle, niihin on ainakin suunnitellut edistäväni tätä myyntiheppaa ja tilaria. Tässä nyt näittekin, kun ompelin tosta myyntikepparista yhden sauman, jonka mä olin mennyt ompelukoneella vähän liian reunasta. Ompelin sen tosta nopeasti käsin, kun se oli vaan pieni kohta. Ja sitten mä lähdin täyttämään näitä. Ja no, riippuu mihin on motivaatiota, mutta pitäisi ensi viikon pitkää videota tekstittää. Se on se ensimmäinen vuosi keppariyrittäjänä video. Ja se on aika pitkä video. Mä oon tekstittänyt siitä ehkä jonkun 4/4. Ja siis se on joku tunnin pituinen. Sitten voisin muokata uutta kaavaa, joka mulla on tossa. Tein siitä tammikuussa ensimmäisen myyntihepan jo. Eli se on se vähän niin kuin tavallaan länkkä tyylisempi kaava. Niin siitä on nyt ensimmäinen heppa tehty ja nyt sitten piirtelin jo ensimmäiset muutokset siihen kaavaan, mutta nyt katsotaan, että näyttääkö se kaava nyt hyvältä ja sitten tietysti leikataan se. Se on nyt ollut tuossa hautumassa eilisestä asti, kun piirsin ne muutokset siihen. Ja no, mä en nyt varmaan heppaa siitä lähde vielä tekemään. Nyt seuraavaksi pitäisi just tehdä näitä pienempiä myyntiheppoja, koska taitaa olla, että kaikki minipanit on tällä hetkellä niin kuin loppuun myyty. Niin niihin nyt sitten keskityttäisiin. Tällaisia suunnitelmia nyt tälle päivää. Ja tietysti oman voinnin mukaan nyt mennään. Joten tervetuloa seuraamaan mun sairaspäivää yrittäjänä. Katsotaan, mitä päivä tuo tullessaan. Tosiaan tässä aamulla mä nyt join tollasen kurkkukipulääkejuoman. Se vähän auttoi tuohon kurkkukipuun. Että nyt niin kun, puhuminen hieman sattuu ja sitten nieleminen. Mutta niin kun ei ole koko ajan sellaista kipua. Kuumetta, tai siis oikeastaan alilämpöä on tällä hetkellä sen 0,5 astetta. Katsotaan, mihin se kehittyy tästä päivän mittaan. Ja tänään myös pitäisi tulla meidän kissojen uusi raapimapuu. Todennäköisesti helmikuun vlogi julkaistaan ennen tätä videota. Nyt ollaan tosiaan helmikuun loppupuolella. Siitä näettekin, että meidän poikakissat sai ton ison puun rikottua, niin piti ostaa sit uusi puu. Ja siellä seurannassa luki, että se on niinku tänään kuljetuksessa nyt ja tulee siis ihan kotiin asti. Ehkä jossain kohtaa päästään sit kasaamaan toi kissojen puu. Näistä hepoista vähän sitten. Nämä on molemmat miniponeja ja toi harmaa tuollaisesta pitkänukkaisesta velvaasta, niin siitä tulee myyntiminiponi. Ja sitten tämä ruskeasta karvakankaasta on tilari. Tulee tilaajan oikean hepan mallikuvien mukaan. Ponit tuli tosiaan täytettyä. Täältä pitää vielä karvat siistiä, mennä karstalla. Ja seuraavaksi oli sitten korvien kiinnitys. Joo, kissojen raapima kiipeilypuu tulikin jo. Joten ei muuta kuin kasataan toi kiipeilypuu tuonne olohuoneeseen. Ja kuten näette, niin kissat tuli tässä heti auttamaan.
kaakaota hunajalla. Ja täällä on pahvilaatikon tuhoaminen heti menossa. Kiipeilypuu edistyy. Santtu siinä tuumaa, että pitäisikö hypätä. Santtu katsoi äsken kohti kattoa ja tuumasi, että tää on edelleen liian matala. Odotan nyt hetki. Tuolla on vielä osia. Ja valmista. Vähän epäilyttää vielä. No joo, kissojen kiipeilypuu kasattu. Sain etsiin tilauksen ruskealle rintaremmimartingaalille, jossa on valkoiset pehmusteet ja myös sivupehmusteet. Ja sitten mulla on myös tilaus mustalle korvahupulle, johon tulisi pinkit reunat. Ja vaikka tää on Amerikan tilaus ja mä en ole saanut ostajalta puhelinnumeroa ja sähköpostia paketin lähettämistä varten, niin mä ajattelin, että mä voisin silti virkata tän, koska mun tekee nyt mieli virkata. Mä en oo taas pari viikkoon virkannut huppuja, niin teen valmiiksi varastoon. Musta on aika yleinen väri. Ja en usko, että tää tilaaja nyt tosiaan tulee tätä ostamaan. Tai että pystyn lähettämään sitä, koska mä oon jo jatkanut tämän tilauksen käsittelyaikaa sen plus 21 päivää, koska tää ei ole tosiaan vastannut. Mutta tosiaan musta on sen verran suosittu väri, että ajattelin, jotta voisin nyt varastoon sen virkata. Ja pikkuhiljaa sit katsoo myös materiaalit tuohon rintaremmimartingaaliin tuolta. Kuumetta tai alilämpöä ei ole tullut lisää, mutta nyt mun kurkkuun taas alkaa sattumaan enemmän, vaikka join tuossa justiin sen lämpimän kaakaon. Ja muutenkin olo on silleen vähän huonompi, että ei voi enää sanoa, että on niin kuin muuten normaali olo, paitsi toi kurkku. Niin nyt otan pikkusen rauhallisemmin tässä, niin senkin takia nyt halusin virkata, koska tää on aika tällaista rauhallista. No niin, tästä nyt alkaa ääniraidan äänittäminen. Ja tää on nyt noin viikko tämän videon kuvaamisen jälkeen. Ja mulla on ääni edelleen vähän maassa. Otetaan pieni paketin avaus tähän väliin. Eli mulle tuli kunnostukseen 2 keppihevosta. Nämä pitäisi täyttää uudelleen ja tälle vaaleanruskealle uusitaan harja. Koska kuten näette, se on mennyt tällaiseksi paakkuseksi. Ja sitten tuolle valkoiselle tulisi upotetut sieraimet. Valkoinen ei ole mun tekemä, mutta vaaleanruskea on vuodelta 2024. Seuraavana mä jatkoin sitten loppuun tuon korvahupun virkkaamisen. Ja tosiaan mä teen vain pelkästään tuon pohjan nyt. Ja sitten kun joku ostaa tilaa mustan virkatun korvahupun, niin sen mukaan, tilauksen mukaan sitten tehdään se reunojen ja korvien väri, koska sen tosiaan saa itse valita. Julkaisin tässä myös tämän viikon videon, joka oli tää lyhyt video suitsikorujen tekemisestä. Lähdin myös suunnittelemaan uusia verkkokauppatuotteita ja yhden tässä jo toteutin, eli lisäsin valikoimaan tilkkupussit, jossa tosiaan on kangastilkkuja. Ja tässä otin esimerkkikuvia niistä. Lisäsin ne tosiaan verkkokauppaan ja lisäsin myös Bosal-suitset sinne. Sitten piirreltiin vielä vähän pieniä muutoksia tuohon kaavaan. Eli tämä on tavallaan se länkkätyylisemmän hepan kaava, josta tein tammikuussa jo ensimmäisen kepparin. Eli tosiaan ihan pieni muutos siihen vielä ja sitten leikattiin se, jotta se olisi sitten valmiina seuraavan kokeilun tekemistä varten. Seuraavana siirryttiin ton videon tekstittämiseen. Mulla alkoi tässä kohtaa olo aika paljon huononemaan, tuntui, että niin kuin kuume alkoi nousemaan, niin mä tekstitin aika kauan tuota videota. Tää on tosiaan toi vuosiyrittäjänä video. Julkaistu ennen tätä videota, käykäähän katsomassa. Ja huomattikin varmaan, että tässä kohtaa mulla vaihtui paita aika paljon, koska tosiaan välillä mulla oli kylmä ja välillä mulla oli kuuma, niin mun piti vaihtaa vaatetusta sen mukaan. Kuten näitte, niin lähdettiin noita korvia tekemään tai edistämään. Mä aina ompelukoneella ompelen, mutta nyt sitten ommeltiin noi alareunat kiinni ja sitten ommellaan korvat kiinni hevosten päähän. Ja tässä kohtaa, vaikka mulla alkoi olemaan paljon huonompi olo ja tuntui, että niin kun kuumetta olisi ollut paljon enemmän tai alilämpöä, niin itse asiassa mulla ei edes ollut niin paljon alilämpöä, mitä mulla oli ollut silloin aamulla. Mutta olo vaan jatkoi huononemistaan, kuten tästä nähdään. Mulla oli ihan tosi kylmä, niin mun piti laittaa toi mun pehmohuppari päälle. Mutta lähdetään tästä tekemään nyt merkkejä näille hevosille. Tälle myyntihepalle eli harmaalle tulisi jonkinlainen piirto. Ja tolle tilarille tulee mallikuvien oikean ponin mukaan merkit. Mä en ole ihan varma, onko sillä myös alahuulessa tällainen valkoinen kohta, kun sillä on tällainen iso merkki tuossa niin kuin ylähuulessa. Niin
En ole ihan varma ylettyykö se tuonne alahuuleen, koska se alahuuli ei niin kuin näy missään niissä kuvassa, mitä tämä tilaaja mulle lähetti. Joten mä laitoin hänelle kysymystä. Leikkaan nyt sen merkin, mutta en vielä ompele sitä sitten kiinni. Muistin myös, että mä en ole ottanut uutta kuvaa tuosta keinonahkapaketista, joten näppästiin siitä uusi myyntikuva. Sitten lähdettiin ompelemaan noita merkkejä kiinni. Ensin aloitettiin myyntihepasta. Ja tässä nyt näette, että kuume on alkanut nousemaan, eli enää ei ole alilämpöä, vaan on reilu puoli astetta kuumetta. Ja iltaa kohden kuume tästä vielä nousi vähän enemmän. Ja mullahan on niin, että mun normaali lämpötila on tasan 36 astetta, jotta jos mulla on pienikin alilämpö tai vähän kuumetta, niin mä kyllä huomaan sen. Se niinku vaikuttaa muhun. Ja hauskaa on se, että niinku aikaisemmin mulle on nimenomaan ollut aina alilämpö, hyvinkin pieni alilämpö, se niinku paljon pahempi. Jotta esimerkiksi asteen kuume ei välttämättä ole ennen tuntunut missään. Mutta tällä kertaa siis ihan pienikin kuume ja mulla oli aivan hirveä olo. Kun taas tällä kertaa niin kun alilämpö ei tuntunut missään jostain syystä. Tai tuntui, mutta ei niin paljon mitä yleensä. Ja mitä lähemmäs iltaa mentiin, niin sitä enemmän kurkku tuli kipeäksi. Ja sitä niin kuin huonompi olo tuli. Mutta ennen kuin mä siirryin kokonaan vaan tekemään konehommia, niin mä leikkasin nopsaan materiaalit noihin tilausvarusteisiin, mitä mulla oli. Eli sanoin aikaisemmin, että oli se yksi rintaniemen martingaali. Ja nyt oli tullut sitten muistaakseni 3 rintaniemen martingaalitiloista lisää, niin leikattiin niihin tässä nyt valmiiksi materiaalit. Ja vielä ennen kuin siirryin täysin koneelle, niin ompelin sille toiselle tilarille merkit kiinni. Tällä hetkellä noin asteen verran kuumetta ja nenäkin rupeaa olemaan vähän tukkonen. Ja muutenkin siis ääni rupeaa vähän menemään. Loppuillan mä sit olinkin tietokoneella, päivittelin vähän verkkokauppaa vielä, vastailin viesteihin, kommentteihin ja sitten tekstitin sitä videota oikeastaan. Ja siis en yhteenpötköön tosiaankaan näitä töitä tänään tehnyt, että oon pitänyt tässä välissä taukoja. Ja ylipäätään otin rauhallisemmin koko päivän nyt. Vaikka ehkä videolta se ei siltä näytä, koska nimenomaan videolle on tarkoituksena näyttää ne työt, mitä mä tein. Joo, tällainen sairaspäivä Work With Me nyt tällä kertaa. Ja siitä huolimatta, että mä olin vähän kipeänä tai tulossa kipeäksi, niin mulla oli siis motivaatiota ihan tosi paljon tehdä töitä ja just edistää näitä heppoja. Tänään oli sellainen hyvä fokus päällä. Sen pidemmittä puheitta. Kiitoksia videon katsomisesta. Jättäkää kysymyksiä, kommentteja. Ootteko te pysynyt terveenä tässä näin kevään alkaessa vai ootteko sairastunut kuten minä? Muistakahan myös tykätä videosta ja tilata mun kanava. Tsekatkaa myös mun kanavalta, että ette oo missannut mitään uusia videoita. Ei muuta kuin ensi kertaan. Moi moi!